Hei, tervetuloa tutkimaan kanssani Suomen talousongelmia ja miten niitä voitaisiin ratkaista. Nimeni on Aleksi Korpinen ja olen opiskellut taloustiedettä ja tätä Suomen menoa kun katselee, niin on pakko avata suu siihen suuntaan, että miten näitä meidän ongelmia ratkotaan. Aika monet ongelmat olisi helposti korjattavissa, parannettavissa, jos vaan tähän poliittista tahtoa ja tietämystä löytyisi. Ja tällä kertaa katsomme eläkejärjestelmää, koska se on nyt viime aikoina ollut otsikoissa ja on tosiaankin yksi iso osa tätä meidän sotkua. Kun tällä kertaa lähdetään ihan perusasioista, faktoista, jotka useimmiten tuntuvat vähän olevan heikolla tolalla ja unohtuvan tässä keskustelussa. Koska ennen kuin me päästään korjaamaan tätä eläkejärjestelmää, meidän pitää tietää, että mikä sen nykyinen tila ja rakenne on. Joten lähdetään ihan perusteesta. Ensimmäinen fakta on, että meillä on kaksipilarinen järjestelmä. Ensimmäinen pilari on kansaneläke, joka on vähäosaisten auttamista. Ja sitten toinen pilari on ansioeläke, joka on tuloperusteinen, työperusteinen eläkkeen saanti. Tässä vaiheessa huomion arvoista jo on, että vanhemmuus ei oikeastaan millään tavoin linkkaa eläkkeeseen. Eli jos olet vanhempi, niin se on aika irrelevantti lukuun ottamatta jotain vanhempainpäivärahasta saatavaa eläkehyvitystä, joka on aika nappulapeliä. Ja tämä on sikäli tärkeä, että kun mietitään millainen tilanne oli ennen eläkejärjestelmän rakentamista, niin lapset oli vanhuuden turva, lapset hoitivat vanhempiaan. Ja tämä malli tosiaan ei näy yhtään millään tavoin tässä nykyisessä eläkejärjestelmässä. Joten tässä jo nähdään, että eläkejärjestelmä ei silleen ole arvoneutraali, miten se on rakennettu, vaan se ottaa aika vahvasti kantaa niin kuin sosiaaliseen roolitukseen ja niin kuin insentiiveihin ottaa tiettyjä rooleja yhteiskunnassa, erityisesti vanhemmuuden suhteen. No, toinen perusfakta ja kysymys eläkejärjestelmän suhteen on se, miten tämä on rahoitettu. Että okei, me saamme rahaa pääosin työperusteisesti sitten kun jäämme eläkkeelle, mutta onko se meidän oma duuni, joka on sen maksanut, vai onko se veroluontoista? Ja tässä selkeä vastaus on, että meidän eläkejärjestelmä on osittain rahastoiva ja se osittaisuus kallistuu aika vahvasti siihen veron puolelle. Vain noin neljännes tulevaisuuteen luvatuista eläkkeenmaksuista on katettu rahastoilla. Ja se loppuu 75% sitten katetaan veroilla. Siis otetaan niin kuin tästä työssäkäyvän sukupolven ansioista. Eli tässä on niin kuin huomattava sukupolvien välinen varainsiirto. Ja huomattavaa on, että meillä on lupaukset siitä, että kuinka paljon eläkettä me tulemme saamaan, niin johtaa jo tähän veroluontoisuuteen. Koska jos meillä olisi täysin rahastoiva järjestelmä, jossa kaikki se, mitä eläkkeellä saadaan, tulee niistä säästöistä, niin mitään kauhean pitävää lupausta, että näin ja näin monta euroa se rahasto tulee kattamaan, niin ei voitaisi antaa. Vain niin kuin arvioita siitä, kuinka paljon se voisi olla, mutta se lopputulos riippuisi siitä, kuinka hyvin ne rahastot ovat tuottaneet. Mutta nyt kun meillä on tämmöinen
poliitikot ovat antaneet lupauksia, että näin ja näin monta euroa tulette saamaan, niin se täytyy sitten suhteuttaa sillä verolla, että jos on huono tuotto ja jos ei ole paljon pistetty säästöön, niin sitten verotetaan enemmän. Ja kun taas sitten, jos on hyvät ajat, niin verotetaan vähemmän. Ja tämän vuoksi sitten nämä maksut heittävät yli ajan, eli ne ei niin kuin pysy samalla tasolla, vaan joustavat sen mukaan, että kuinka paljon sitten on lupailtu aikaisemmin. Josta päästäänkin sitten kolmanteen kysymykseen, eli oikeastaan kuinka paljon sitä maksua sitten maksetaan. Tämän kysymyksen niin kuin pieni vaikeutus on siinä, että niin kuin eläkemaksujen suhteen on tehty pientä silmänkääntötemppua. Ja tämä silmänkääntötemppu on siinä, että se on jaettu työntekijän ja työnantajan osuuksiin. Eli ikään kuin meillä olisi niin kuin erikseen työntekijän maksama osuus ja sitten työnantajan maksama osuus. Mutta saman palkkapottiin ne kummakin osoittaa. Siinä ei niin kuin ole maksuperusteissa oikeastaan mitään suurta eroa. Ja niin kuin ainut efekti, mikä täällä on, että laskenta vaikeutuu ja siellä palkkakuitilla sitten näkyy vain osa siitä, kuinka paljon oikeasti sitä maksua menee. Siitä palkkamenosta, mitä työnantaja on maksanut. Tällä hetkellä tämä maksu on siinä niin kuin 21% tuntumassa työntekijöille. Siis suoralla summauksella päästään lähelle 25%, mutta se oikeastaan suhteutetaan siihen palkkalukuun siinä tapauksessa, mikä ei ole taloudellisesti merkityksellinen summa kaiken tämän silmänkääntötemppuilun jälkeen. Se 20,8%, mikä tähän on laskettu, on sen työnantajan kuluun suhteutettuna, mikä on niin kuin taloudellisesti se oleellisempi luku. Tässä niin kuin huomioitavaa on, että yrittäjille on käytetty sitä simppeliä summaa. Yrittäjillä kun ei työntekijän ja työnantajan niin kuin välille ole sitä eriytystä, niin sitten on päätetty tehdä tämmöinen simppeli summa, mutta taloudellisesti tämä tarkoittaa sitä, että yrittäjät maksavat enempi eläkemaksuja kuin työntekijät. Toki tässä sitten vähän toi verotuksen liset seikat niin kuin vaikuttaa, miten ne yrittäjille menee, mutta näin, niin kuin, jos simppelisti katsoo lukuja, niin tässä yrittäjät ovat saaneet huonon diilin. Nyt vielä verokiilan suhteen tämä 20% on iso summa ottaa palkasta. Kun verrataan näihin valtion veroihin, josta koulutus ja armeija sun muut niin kuin menee, niin tämän eläkejärjestelmän taakka on ihan niin kuin verrannollinen siihen taakkaan, mitä valtion muut funktiot tuottavat. Vähän alle sen, mutta kuitenkin niin kuin on sellainen erityinen kohde, jota tarkkailla siinä vaiheessa, kun puhutaan verokiilasta. Yleensä kun katsotaan verotaakkaa, niin sitten katse suuntautuu siihen, mitä valtio tekee ja siihen, kuinka valtion pitäisi leikata enempi ja enempi. Mitä se on niin kuin tehnytkin tässä viimeiset vuosikymmenet. Mutta se osuus verokiilasta, joka kuuluisi niin kuin saada enempi huomioita, on nimenomaan tämä eläkemaksujen aiheuttama taakka.
Ja erityisesti nyt on syytä katsoa niin kuin historiaan, että kuinka paljon tätä on, niin kuin miten tämä maksu on kehittynyt. Ja tässä nähdään, että niin kuin alun perin sen maksun suuruus oli joku neljännes siitä, mitä se oli nykyisin. Eli edelliset sukupolvet ovat olleet paljon pienemmällä maksuprosentilla. Toki niin kuin myös ihmiset ovat eläneet lyhyemmin ja se niin kuin vanheneva osuus väestöstä on ollut paljon pienempi, jolloin siihen nykyisten eläkkeiden, sen hetkisten eläkkeiden rahoittamiseen on tarvittu paljon vähempi. Mutta sitten kun väestö on ikääntynyt ja ollaan niin kuin alettu rahastoimaan ja syntyvyys on pienentynyt, niin tämä maksu on paisunut ja paisunut. Ja tosiaan tässä suurten ikäluokkien ikääntyessä heidän uran alkuvaiheessa se maksun suuruus on ollut hyvin pieni. Ja nyt kun he ovat jäämässä eläkkeelle, niin se on huipussaan justiinsa 21% tuntumassa. Ja tässä sitten herääkin kysymys, että onko tämä reilu tilanne, onko se reilua, että nykyiset sukupolvet maksavat näin kamalan paljon enemmän kuin mitä nytten eläkkeellä oleva sukupolvi on omasta palkastaan maksanut. Ja tosiaan vielä siihen verokylläkeskusteluun, niin siinä missä valtio on leikannut tässä niin kuin viimeiset vuosikymmenet, niin voidaan nähdä, että eläkemaksut ovat menneet päinvastaiseen suuntaan. Eli siellä on tapahtunut sitä paisumista ja taakan korotusta. Ja johtopäätöksenä voidaan sanoa, että meidän järjestelmä on työperusteinen, mutta ei täysin rahastoiva, vaan se raha tulee veroluontoisesti seuraavalta sukupolvelta, näin niin kuin 75% ainakin. Sitten voidaan myös sanoa, että tämä maksu on taloudellisesti merkittävä. Se on iso osa verokiilaa ja se osa verokiilaa, joka on paisunut tässä viimeiset vuosikymmenet. Tämä ei vielä niin kuin kerro sitä, miten tämä koko ongelma ratkaistaan, eikä oikeastaan näytä kaikkia niin kuin ongelman puolia. Joten tulevissa videoissa tulen sitten käsittelemään vähemmän kovia perusfaktoja ja menen sitten enempi teoria ja tälle puolelle, jossa sitten nähdään, kuinka se eläkejärjestelmä vaikuttaa syntyvyyteen, miten se vaikuttaa poliittiseen tahtotilaan ja miten oikeastaan eläkejärjestelmä voitaisiin rakentaa siten, että se olisi poliittisesti ja taloudellisesti reilu ja niin kuin rakenteeltaan kestävä. Mutta ne sitten pohdinnat ovat tulevissa videoissa. Joten nähdään ensi kerralla.